Tulee jo. Ohdakkees astua on orpopojan tie, tie pitkä ja mittaamaton. Ei koskaan kotilienen lämpöön se vie, mis äitini kehän nyt on. Vaan aina vaimalle, orren alle, laina lattialle, kallistatna pään. Mä taivasalla tanssin, kohtaloni valssin, onnestani untaan rään. Mä oon orpuna, mutten orjana. Miksi itkemään, kun onnest unta nään? Tää on armun, siit on puolet sun. Tule tyttö ja se kanssani mun. En kuulla saa kotikuusen kuiskeja, en äitini hymyä nää. Ja kattoni tarinoita talvisia, vaille mun arpani jää. On orvon osan saanut, äidin hymyn annut, taattuman on maannut turvetynnyllään. Mä taivasalla tanssin, kohtaloni valssin, onnestani untaan nään. Aurinko armas mun äitini on, tahtoni taivahan kuu. Ja vieraan viittona tie lohduton, eteeni aina avautuu. Mut nurkumatta kannan kohtaloni vamman, murhen mennä annan, katson elämää. Mä taivasalla tanssin, orpopojan valssin, onnessani unta nään. Unteni onni on rikkauteni, tule tyttöni kaitsijaksi sen. Ja onnaiks luovutan rakkauteni, jos seuraat mua elon hetkellein. Oi tule käymme rinnan tiemme ihanimman, sulle kaunehimman, osan siitä suon. Tule kanssani ja tanssi, orpopojan valssi, onnekseks maljan juon. Mä oon orpona, mutten orjana, miksi itkemään, kun onnes unta nään? Tää on armun. Siit on puolet sun, tule tyttö ja se kanssani mun. Tähän sopii hyvin. No sinä tulit. Tyttö tuli ja jakoi tämän laulun sun kanssa ja saatiin rytmit ja sanat toimimaan. No niin. Ja nyt syödään nopeasti, koska Olivia Gubbe tulee ihan kohta. Aha. Ja te lähdette Olivian autolla kauppaan. Joo. Ja maitoja, piirakka ja ruokaostoksia joo, tekemään. Joo, totta kai. Niin syödään. Ennen kuin se tulee. No, oletteko te muuta sopinut, mitä te olivien kanssa teette? Ei meillä mitään se kummallisempaa ole mitään sovittu. Kahvittelette varmaan no, ja juttelette. No sitten kahvitella pitää tuoda kahvipaketti. Onkohan mikä teille? Kahvipaketteja on ja mä leivoin suklaakakkua, niin voit Olivialle tarjota siitä. Ai jaa. Oliviahan tuo sulle vähän väliä herkkuja, niin no, jos niin. Sä tarjot tällä kerralla. Tai minä tarjoan. Sinä tarjoan. Sä jo katselet, että joko se tulee no, pihaan. Minä katson, että... No vielä on 2 minuuttia. Apua, syödään nopeasti. No. Joku ihminen kulkee, mutta ei ole Olivia ja mennään ohi.